Ai, ai, ai. Täällä ollaan taas ja kuten kuvasta näkyy, mä oon tehnyt vähän organisointia näihin laatikoihin. Ja ne, jotka on seurannut harvinaisten leffojen myyntipalstaa, osto- ja myyntipalstaa, niin tietää, että mä oon antanut pois tästä megapaketista niin kuin suuren osan. Parikymmentä laatikkoa on mennyt ja nää tästä lähtee vielä ja sit mä oon tyytyväinen, sit on päästy niin kuin eroon semmoitteista, mikä ei välttämättä mulle ole sillä niin kuin kauhean hyödyllisiä. Mutta tossa on kasa, mikä jää, mikä menee, tulee myyntiin sitten. Ja tuolla perällä toi pitkä kasa on se, se on sitä vitu hyvää tavaraa. Mutta niin kuin, jotta me päästään näitä laatikoita purkamaan, niin sitten pitää ensin käydä läpi nämä, mitkä oli niin kuin viime satsista jäljellä, mitä ei ole kuvattu videolle. Eli hommiin vaan sitten, joo. Oni, Warner Home Video, kuumat jäljet. Noniin. Tässä on tämä Jim Mitchun pääosissa, tämä mikä on sitten noissa Indonesia-filmeissä ollut tämä länsimainen sankari sitten. Joo, tämä on niinku selvästi kovaa kamaa. Ei suositella alle 18-vuotiaille. Ja Fixgallerista saatuin katsomaan, niin tämä on merkattu leikatuksi. No hei, mä en ole ikinä nähnyt tätä leffaa, enkä mä tiedä tästä mitään. Tietääkö joku tästä mitään? Mielellään kuulisin kommentteja. Onko hyvää vai onko paskaa vai mitä tämä on? Onko se jotain elämää suurempaa? No, siinä kuitenkin se kaappaa just parhaillaan, siksi se kuulosti vähän tyhjältä. Ja sitten, no niin, Halloween naamioiden yö. John Carpenterin elokuva, jossa tämmönen mies jahtaa lastenvahtia veitsellä. No joo, en mä ala selittämään, koska niinku tää ei selityksiä kaipaa, että varmaankin kuka tahansa ihminen tietää tämän elokuvan. Joo. No, mutta Halloweenihan on julkaistu kahdesti Suomessa ja tämä on niistä se, siis niin kuin puhutaan niin kuin, nyt niin kuin Fix-kautta, eli siis ennen videolakia, ja tämä on niistä se kämäsempi versio ja paljon yleisempi versio, tämä harmaakantinen media homevideon julkaisu. Joo, mutta samaa sisältöähän tässä on sitten, että huippuleffa. Mutta niin kuin haluaisin sitten, jos jollain on myydä se sateenkaarinen versio tästä, eli Nordicin sateenkaari, se on huomattavasti niin kuin upeammilla kansilla sitten saatavilla Suomessa. Mutta en mä nyt valita. Hinta oli kohdallaan ja siinä se on niin kuin klassikko kela. Ja sittenhän meillä on Cats the Rape, oli tämä oikea nimi. Tässä on taas niin kuin Erittäin hieno kansi. Niin kun, miten tämä kuvaa tätä elokuvaa? Siis mikä tämä on oudosti naamioituja miehiä ja sitten isotissinen nainen? Niin kun, siis sitä, ja kissa on siinä kanssa. Silvia Emanuele Kristel kivenkovassa rikosjännärissä. No juu. Ja oikea nimi on Rape. Mutta The Rape, joo, sinähän se lukeekin. Ja hei, mitä vittua, kuka toi on? Joku aasialainen jätkä, on se karateekin toivottavasti, mutta siis tää näyttää just siltä, miltä minä tykkään. Mitä sanoisit joukolle nuoria poikia, jotka murtautuvat taloihin huvin vuoksi, tuhovat kaiken näkyvissä olevan huvin vuoksi, ja jos asukkaat sattuvat olemaan kotiin kesken kaiken, he huvin vuoksi raiskaavat naisen, joka on kyllin vanha ollakseen heidän äitinsä, kysymysmerkki. No, mitähän mä tästä tuumaisin? No, ei kauhean kivasti tehty. Joo, The Rape. Minä pidän semmoisista tämmöisistä elokuvista, joo. Ja sitten Macabre, harvinaista herkkua, perkele, leikkaamaton versio. Eli tästähän on DVD:tkin kyllä julkaistu Suomessa, mutta niin kuin onhan tämä paljon komiampi tämä kansi Macabre kuin se DVD. Ja sitten tästä on toinenkin Suomi-julkaisu, mikä on leikattu, mutta niin sekin on kyllä tosi harvinainen, että jos jollain on se hassusti maalatulla kannella oleva versio, niin mä oon kiinnostunut siitäkin. Ja tässä on ruottiskannet, mutta kyllä tässä ihan suomeksi teksti on sitten. Joo, tää on niinku erittäin kieroutunut leffa, tää Macabre, että kaikki, jotka on sen nähnyt, niin varmasti voi allekirjoittaa sen asian, että niinku, siis jos niinku tämmöiset niinku kierrot psykopaattielokuvat, missä vähän nekrofiliaa kiinnostaa, niin suosittelen hakeutumaan Macabren pariin täksi illaksi. Ja mitäs meillä sitten on? Näyttäis pahasti Arnold Schwarzeneggerilta. Kyllä, sehän se on. Vanha kunnon Arnoldi elokuvassa Conan hävittäjä. Hieno kasetti, mutta niin kuin ei niin kauhean hieno elokuva. Eli siis niin kuin, tässä on niin kuin just
mokattu niin kuin Conanin, siis se mikä teki Conanista hienon, niin sitä ei ole niin kuin yhtään ymmärretty tässä jatko-osassa. Ja tässä on menty niin kuin just sillä perusfantasia-meiningillä, että kyllähän tässä vertaa ja ihan hienoja efektejä ja kohtauksia, mutta niin kuin kaikki on niin, kuin niin vitusti huonompaa kuin Miliuksen leffassa, mikä on niin kuin vitu eeppisin barbaarielokuva ikinä. Tämä on niin kuin todella laiska jatko-osa sille, mutta niin kuin kyllähän nyt tämä pitää katsoa, jos sitä ensimmäisestäkin pitää, että onhan tässä toi Olivia Dabo, vai miten se sanotaan, ja sitten tämä Bondissakin ollut tämä toi, sanois nyt, ketä tämä on, tämä Grace Jones, juu. Ja Dino De Laurentiis tuotantoa, ja Arnold Schwarzenegger pääosissa. No, kaikki varmaankin on tonkin nähnyt, joten mitähän siitä nyt sitten enempää puhuma. Oi oi, Peter Weller, super ässä Bugaro Banzai, perkele, mä en oo ikinä nähnyt 80-luvun filmi, missä on Robocop ja sitten on Bugaro Banzai. Jumalauta, siis tää on se vissi joku sarjakuvajuttu. Ja, joo, siis tiedemies seikkailija, tähti, jonka ympärillä parvelee kauniita naisia. Vähän niin kuin mä. No niin. Joo, en ole tätäkään ikinä nähnyt ja mä todellakin niin kuin odotan innolla. Siitä löytyy kaiken maailman Blu-ray-julkaisut nää, mutta niin kuin semmoista nyt ei oo, enkä nyt viitti $30 siihen hassata, koska löytyy aito alkuperäinen VHS:kin nyt sitten. Joo, mennään eteenpäin ja sitten tulee Weird Al Yankovic. Oi, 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 the videot from UHF tai näin niinku tuttavallisempi, vaan pelkästään UHF. Tää on niinku loistava, loistava komedia. Tän olen nähnyt monestikin ja tää on hauska. Siis tää on tarina TV-asemasta, missä sitten tapahtuu kaikkea crazyä. Siinä on Seinfeldin Kramer ja sitten siinä on Weird Al Yankovic maskeerattu tollain kohtalaisen lihaksikkaaksi. Ja sitten on Conan the Barbarian. Ei kun Conan the Librariankin on tässä. Hauska sketsi. Joo. Jos haluaa niin kuin hyvää komediaa, niin tämä on niin kuin ehdottomasti suosittelen kyllä, jos ei ole nähnyt. Suositusikäraja 10, siis tohon aikaan oli näitä niin kuin, tosi niin kuin joka ikäluokalle oma ikäraja on 10, on 12, on 14, 16, on 8 ja 6. Niin kuin, mikä järki olla niin monta eri ikärajakategoriaa, niin vittu väliä. Onko sä 12 vanha vai 10 vanha, jos sä katsot jotain UHF-ääkin, niin kun, että siis niin kun, ei mitään järkeä, niin kun, siis kysymys nyt, varmasti niin kun, monet ihmiset niin kun katsoo jo 16-vuotiaana tai 14-vuotiaana semmoisia leffoja, mitä useimmat ihmiset ei pysty ikinä katsoa, että mukaan lukien minä olen katsonut niin kun tosi nuorena kaikki kovimmat pätkät ja olen sitä helvetin ylpeä. Mutta mun pointti oli se, että niinku ikärä ei ole mitään hevon väliä, koska se on ihan paska. Ja sitten hei, Ålandia video. Oi oi, paholaisen miehet, vai pitäisikö sanoa pahoilaisen miehet? No joo, tää on joku Ku Klux Klan homma. En tiedä taas elokuvasta mitään. Pitäisikö mun kuvata näitä videoita silleen, että niin olisin ensin kattonut nämä leffat, mutta ei vittu. Jos mä lähden kasaa perkaamaan ja ensin mun pitäisi katsoa ne oikeesti, niin siis mä vittu. Mä kuolen ensin sitä niin kuin korkeeseen ikään, jos mä saan sen tehty. No joo, tää on Therese Young, eli James Bond-ohjaajan joku tämmönen, ja hei, O.J. Simpsonikin näyttelee siinä, Lee Marvin, oho, nyt, ja Cameron Mitchell, oi, nyt on kyllä kova tähtikaarti tässä elokuvassa, joka on brutaali elokuva rotun erimielisyyksistä Amerikan etelävaltioissa. Alabama Countyssa hallitsee Ku Klux Klan, nonne. Ai, kuulostaa kyllä jännittävältä. The Klansman on elokuvan nimi. Ja sitten tietysti Pahoilaisen miehet on se, mihin me viittaamme sitten tästä eteenpäin. Ja sitten Mondo, pahvi kansessa. Tämä on maailma. Jakopettin uskomattoman dokumentti sairaasta maailmastamme. Nyt leikkaamattomana Suomessa. Oho. Onko tämä oikeasti leikkaamaton tämä omaksi julkaisu? No, kuulostaapa hyvältä. Joo, näitähän kyllä nyt on mukava aina silloin tällöin katsoa, mutta ei niitä nyt hirveästi jaksa. Eli siis Mondo Kaan, eli tämä paha maineinen Mondo-elokuva. Joo, mä en ole ikinä, tämä Mondo-elokuva, Mondo Kaan, että nämä on mulle tuntemattomia filmejä, mutta siis niin kuin tiedän kyllä, mistä puhutaan, että ehkä mä otan tämän sitten heti katseluun. Joo, oi, Mondo Kaan, tämä on maailma.
Jepa, sitten on vielä muutama tässä. Murhapeli, Lady Stay Dead. Dead! Eli, tämähän on australialainen filmi. Ja joskus mulla on ollut tää kauan sitten, mä oon sitä nähnyt. Ja en pitänyt silloin hyllyssä, koska en ymmärtänyt välttämättä, oliks tää nyt niin älyttömän hyvä leffa. En muista siitä, mutta niin kuin pois vei. Mutta niin kuin nyt näitä aussi-eksploitaatioita aivan varmasti tulee katsomaan ihan eri silmin, näin aikuisin silmin. Mutta niin kuin, muistaaks, tässä oli tää joku äijä, puutarhori äijä, joka stalkkasi tätä muikkelia, ja kyllä oli paljon tissejä, olikohan se rapistiakin, todennäköisesti, kun puhutaan tämän tyylisestä elokuvasta. Mutta niin kuin, joo, Lady Stay Dead, niin kuin varmasti tulee uudestaan katsottua, ja sitten todistettua, että olinko silloin väärässä vai oikeassa. No anyways, hyllyyn se jää, vaikka se olisi kuinka paska, of course. Sitten taas, niin kun, mä en tästä tiedä mitään, mä en tästä kasetista tiedä mitään, Oxford Video ei mikään kovin kiinnostava julkaisija, joskin ne on julkaisun leikatun stone, mutta ai niin, ja Black Gestapo, voi vittu, Black Gestapohan kova filmi. Mutta niin kun tästä julkaisusta minä en tiedä mitään, mutta mä voisin puhua sotureista enemmänkin, eli siis tonesta, mutta niin kun, en mä nyt siitä puhu, koska niin kun, sen aika tulee sitten joskus toista. Mutta joo, mennään ohi, koska niin kun mulla ei ole sen enempää sanottavaa ja sanoin varmaan jo ihan tarpeeksi. Ja sitten tulee Ulli Lommeli, Olivia. Todella tylsä kansi, mutta niin kun sisältö oli muistaakseni ihan ok. Tämäkin siis on ollut joskus mulla hyllyssä ja joskus mä niitä vein pois, koska niin kun ei sitä kaikkea voinut pitää. Niin, kuten kuvasta näkyy, niin ei kaikkea voi pitää, mutta... Olivia siis, joo, Ulli Lommeli ja Susanna Love, eli siis Ullin vaimo on pääosissa jälleen kerran. Ja siis tämähän on sama parivaljakko, joka on tehnyt The Bogeyman, Sakset Kurkula-elokuvan, joka on siis semmoinen justiin vittu videonästien pakkopulla, että tiedätkö, se julkaistaan aina. Ja sitten mä aina kuvittelen, että oi vittu, tää oli kyllä hyvä video, tää pitää saada niinku Blu-rayn, ja sitten sä joudut kattoon se. Ja sitten Cinemadromessa joutuu kattoon, se on aina yhtä tylsä, ihan paska. Mutta niin kuin, joo, I love it. Mutta Olivia, tää oli tämmönen skitsofreenikko, muistaakseni, siinä sitten pyörii. Olivia on nainen, joka muuttuu yöllä toiseksi. Hän on eroottinen mysteerio. Lapsena hänen tunne-elämänsä revittiin rikki, aikuisena häntä pahoinpidetään. No niin, no siinä on jo niin kuin tarpeeksi syytä tutkia, mitä tämä elokuva pitää sisällään sitten. Joo, hei. Käydään vielä nämä läpi. Eli nämä on tätä uutta satsia, mutta nämä on semmoisia, mitkä ei mahdu noihin laatikkoihin, joten mä haluan ne pois pyörimästä tästä, joten niin otetaan tähän videoon, vaikka nyt mennään jo pitkälle yliaikaa, mutta niin kuin, ei se mitään. Te jaksatte katsoa näitä, koska nämä on niin vittu hyviä videoita. Amazonien orjat ja sitten vanha kunnon saakelin Al Bradley. Se on niin kuin aina, niin kuin, tiedätkö, se on niin kuin laadun tae. Tamline Ky:n julkaisu. No niin, se on niinku tosi harvinainen julkaisu. Onko se, pitääköhän Tamline, niin Tampereelle. Mä veikkaisin, että tää on ollut tamperelainen firma ja pitkälti niinku levittänyt Kurly Production näitä leffoja. Ja mistä on todisteena tää sama typerä teksti. Varriksneri ja Movie Distribution, mikä on aina Kurly noissa videoiden takakannessa. Mutta joo, paras ohjaus. Okei, Al Bradleyn paras ohjaustyö. Pitäisikö olla peloissaan? No, kertomus vallasta, voimasta, vihasta ja erotiikasta. Miten toi kertoo elokuvasta yhtään mitä? Ehkä enemmän kertoo tää lappu tästä raitaa, eli siis viittaa siihen, että tää on niinku huonossa kunnossa, mutta minäpä tarkastan, missä kunnossa se on. Ui, Al Bradley, perkale. Noni, Junomedian kuranauhaa taas. Skulduckery manattu. Siis ellen väärin muista, niin mulla oli tääkin joskus, ja tää oli vitun paska. Tää oli niin vitun perseistä. Mutta katsokaa nyt tätä takakantta. Tässä on otettu jostain niinku sarjakuvasta tai roolipelistä tai jostain lastenkirjasta on otettu nämä kuvat sinne. Ilmeisesti ne ei todellakaan löytänyt niinku mitään kuvia siihen. No mutta joo, tämähän on tarina jostain roolipeleistä. Eli no siis sehän nyt riittää kyllä ihan jo pelkästään siihen, että filmi pitää olla hyllyssä ja pitää katsella se, että 80-luvun filmi, joka kertoo roolipeleistä, niissä on aina semmoista omaa magiaansa. I like it. Verisiä tapahtumia. Ovatko oudot veriset tapahtumat aitoja vai ainoastaan osa jotain vieläkin suurempaa ja pelottavampaa pelistä? No joo. Alright, sait myytyä. Minä katson sinut. Nonni.
Joo, ei se sitä tarkoita, ei tarvitse niinku päälle käydä. Niinku, en mä nyt ala katsoa sitä, niinku, jos sitä tarkoita. Hei. Whoopi Goldberg, Beverly Hills Kyttä klooni, Fatal Beauty. Oi. Tässä on 80-luvun toimintaelokuva, mitä en ole ikinä nähnyt. Enkä varmaan tule tätäkään kasettia katsomaan, koska tää on pari minuuttia leikattu. Eli siis niin kovasta kamasta puhutaan. Eli Splattensteini Helsingistä tiesi kertoa, että niin kun, siinä on tosi verisiä ampumisia, hyvää väkivaltaa, joten niin kun, kenties mä saan Splattenstein Helsingistä leikkaamattoman DVD-kopion joskus sitten katsottavaksi. Fatal Beauty, koska niin kun, tämän mä ihan oikeasti haluan nähdä niin kun, mahdollisimman pian, koska niin kun, siis 80-luvun tämmöiset iso budjetin action-filmit, mitä en ole koskaan nähnyt, niin siis niin kun, ne pitää joskus nähdä. Niin kun, oikeasti niin kun, ei voi lähteä tästä maailmasta ilman, että olisi nähnyt niitä. Joo. No niin, suomalainen elokuva, Pohjanmaa. No joo. Tämä tuli yleisen pyynnöstä, mä olisin antanut tämän pois, mutta niin kuin joku murtsikka pyysi poimiin sen talteen. No mä poimin nyt, tässä kuulemma juodaan viinaa ja ammutaan konepistoolilla, niin no joo, kai tämä nyt on semmoinen elokuva. Mä en nyt ole mikään älytön kotimaisen elokuva ystävä, mutta niin kuin, kaipa se pitää katsoa. Niin, Pekka Parikka, se on se, eikö se ollut ohjannut sen uuden tuntemattoman sotilaan vai talvisodan, vai en mä näistä muista, mutta niin kuin, joo, whatever, katsotaan. Ja tässä oli myös pelastettu lahjoituskorista, niin Vakoilua Tangerissa, taisin missata, kun mä kävin niitä läpi, niin tämän Tamline Ky Tarran, eli muistatte Tamline Ky, mikä on tehnyt kovaa, julkaissut kovaa matskua. Tämä on kuulemma hyvä agenttiseikkailu ja harvinainenkin on. No, mutta mun mielestä mulla on tuolla kaapissa on yksi kappale ainakin tätä jo ennastaan. Niin mä ajattelin, että ei tässä ole mitään sitten arvoa, mutta on nyt korjattu talteen. Ja ehkä, niin ehkä sekin sitten joskus pitää katsoa oikeasti. Jep, no niin, hei, siinä oli jo aika paljon niin kuin tähän videoon. Ja sitten niin nämä lähtee veke tuossa. Ja sitten seuraavaksi mä pääsen käsittelemään noita hyviä laatikoita. Ai saatana, on tässä kyllä harrastus. No joo, mutta ainakin tämä on ekologinen harrastus, koska mä hamstraan vaan tämmöistä, niin kuin, mikä on jo tehty. Eli siis tähän ei ole resursseja kulutettu, että näitä olisi tehty niin kuin uudestaan, vaan niin kuin ainoa, missä tässä kuluu niin kuin resursseja, on siihen, että niitä roudataan. Mutta ei siihenkään nyt niin paljon, koska harvoin mä peräkärryllä niitä haen kuitenkin, että posti tuo muuten. No ei sekään mitään ekologisesti ilmasta ole, mutta niin kuin anyways, tajuatte juttun, eli siis tämä on niin kuin second hand kamaa, mitä tässä kerätään. Ja siis suosittelisin kaikkia niin kuin, ostamaan käytettyä leffaa ja niin boikotoimaan tämmöisiä vitun nälkäpelejä ja mitä saatanan paskaa nykyään tehdään. Niin kuin, ei mitään semmoisia vitun 4K-typeriä paskaleffoja, vaan niin kuin suosikaa pieniä levittäjiä ja marginaalijulkaisuja, ne on niinku niitä, missä on oikeasti niinku, tiedätkö, niinku, meininkiä ja sielua. Ja näillä sanoilla hyvää viikon loppua. Palataan taas laatikoiden pariin myöhemmin. Moro!